kavereita, lapsia, jotka oli koulussa samaa aikaa kuin me. Eikä mitään muuta kuin kahvia ja rölkiä nyt. Kattokaa nyt meitä! Mä tiedän! Look at us! Yeah. Look at them! Se oli varmaan syönyt kaikki pienemmät kalat sieltä akvaariosta. Niin, se.
kala ja se oli aivan samia se akvaario. Let me go! Oikeastaan se oli ihan samia se koko niiden talo ja siellä aina pistävä hiki. Se kala puraisi jankkua! Se suuttu! Ja kun se suuttu, se ei kaivannut veneensä! Help me now! Help me, Roddy! What? That was running!